kovinta blues-hemmaa, mitä ehkä on ollut. Että tyypit, jotka oikeastaan aloitti koko tämän systeemin. Pop-musan ja jatsin ja muut. Charlie Patton ja Billy Brown. Sä oot, hei, hyvä meininki, että mä Charlie Patton olin saanut hommattu yhden keikan siellä Mississippi-joen varrella Greenwoodissa. Että lähde messiin, että on hyvä fiilis. Ja no niin tapahtuu, Lenny, joka lähtee mukaan ja nämä kolmistaan soittaa. Ja myöhemmin sitten ne ystävystyy ja puoli vuotta Lenny, joka pyöri siellä Mississippi-suistossa. Ja soitti näiden tyyppien kanssa. Ja, mutta se, minkä Lenny, joka kertoi mulle, niin nämä paikat, nämä soittopaikat, niin kuin tässäkin oli tämä keikkapaikka, niin Lenny, joka ajatteli, että on kiva päästä johonkin hienoon amerikkalaisen tanssihalliin soittamaan, niin kävi ilmi, että se oli sellainen pahainen aaltopelistä kyhätty hökkeli Mississippi-joen varrella, missä mustat puuvillapoimijat vietti iltaa, joi tämmöistä, sanon Kenneth Heat, niitä lamppuöljyä. Ja sanon tänne, jotka sanon, että meni niin pelottavaa, että tuli mieleen tämä kertomus aika ennen kuin tämä kertoi tapahtui 70-luvulla, se oli kattanut justiin Sojakas telkkari ja sanoi, että meininkö oli melkein yhtä rankka kuin lauantai tanssi, sitä Heikki Hietamies työntää. Aika vaarallinen fiilis. Mutta ei siinä mitään. Mutta joka tapauksessa nämähän on vaarallisia paikkoja. Monet bluesoittajat on päässyt hengestä näissä tanssiaisissa. Niin siellä on niin kuin, fiilis on sen tyyppinen ja hän joku sanoi, että se on tietynlainen uhkahan siinä leijuu koko ilmassa. Siitä ehkä juontaa juuri sitä seuraavan biisin melodia, minkä Lenny, joka tähän tarinaansa otti. Tämä on kaikille tuttu kappale, mutta sanat on sitten tarinaa tästä Lenny, joka ja Willie ja Charlien seikkailusta. Kappale myötää minä, Willie ja Charlie. Thank you.
Silloin minä, Vilja Chale.